Moi kaikille! Jälleen täällä ollaan Sivs 4 sadan vauvan haasteessa. Ja täällä on heti Markus ikääntymässä. Elikkä siitä voitaisiin tehdä tuo. Ei mitään. Tuo. Okei. Okay. Enkelimäinen. Nyt. Tai vielä toinenkin, joka ikääntyi. Joo. Tää on kolme taitoa kolmosena. Kolmosella. Tää vois kevästä potalla. Käy potalla siinä sitten. Ja... Joo. Otitko sieltä nyt? Joo, otit sä sieltä. Onko se nyt? Ja sitten ikäännytetään. No niin. Oliko se nyt tämä Kimmo? Oli kolme taitoa kolmosena. Joo, on. Se voitais tuosta ikäännyttää. Ja otapas Kimmoa puhaltamaan kynttilät. Niin. Lisää synttäri kynttilät siihen. Okei. Ei tule mitään. Tuo, ei mitään. Tuo, ei mitään. Tuo, ei taaskaan mitään. Tuo, okei, luovuus. Sitten... tuo, okei. Ja tämä, okei. Luova ja... Tai niinku se on taiteen ihmeen lapsi ja sitten nörtti. Okei. Se toi. Noin. Saatais jo ikäännyttää, mutta se saa nyt käydä tää potalla nyt ensin. Ensiksi. Joo. Niin, ja lisätään tuohon synttäriin ja kynttilät sitten. No niin, ja sitten otetaan piir-tavoite. Okei, okay, älykkyys. Ja täältä sitten tuo, ei mitään. Täältä tämä, ei mitään. Tuo. Okei, tuosta ja noin. Okei, lapsin ero ja ahmatti. Selvä, okei. Opiskele ahkerasti ja sitten ahkerasti ja. Sitten vielä lisäksi ahkerasti. Kaikki ahkerasti opiskelemaan. Niin. Opiskelet ahkerasti joka ikinen. Siellä. Niin ja sitten voitaisiin opettaa puhumaan sen. Ei kiinnosta. No niin. Hyvä. Voitaisiin tuo sammuttaa tuosta. No niin. No, tuo on tuo rikki. Korvataan tuo. No niin.
Nopeutetaan asian tuolla. No, onnittelut. Okei. Okei. Yksi muuttaa ainakin pois. Penny sai 10. Ailan 8, oppilas edelleen ja Piankan 8. Kalle on 7 oppilas ja Kimmo on 7 oppilas. Okei. Te voisitte tehdä läksyt. Ja te toitte projektejakin mukana. Tee läksyt. Sä teet läksyt. No sä oot lähellä liian tai joo. Ja sä teet läksyt. Ja sitten lisät kynttilät siihen. No niin, elikkä katsotaan. Täältä otetaan tuo. Ja täältä sitten tuosta ja noin. Okei. Kunnianhimoinen, tanssimasina, herkkä hermoinen, katala ja yhteiskunnan vihollinen. Ja vastuutuntoinen. Okei. Niin, isä kynttilät siihen. Noin, hyvä. Sitten. Ota. Voisit otetaan susta kuva. Sitten. Käytä vessaa. Ja sä voit mennä potalle. Pottapua, vaikka. No ei pyydetä ketään pottapua. Sä voisit tulla tänne vaikka vähän leikkimään nukeilla. Ja susta otetaan sitten kuva. Typpäs tänne. Ja tässä sitten Simsistä kuva penistä. Tuu tänne nyt sieltä. Otat kuvan penistä. No niin. Kuva penistä. Okei, hän tuli ihan eiken ailellään. Menee käsi tuolta läpitte kyllä. Mutta joo. On tästä kuvat ja muutama kappale. Noin. Noin muutama kappale kuvaa. Ja voisit sitten vähän opettaa tätä, opetan Markus Potalle. Joo. Niin. Niin, kuinka teillä on? Sä teet niitä läksyjä. Sulla on varmaan nyt... Sä voit tehdä ne läksyt nyt. Tee läksyjä. Niitä noin. Ja sittenpi. Läksyt tehty. Hyvä. Onko sulla lisätehtäviä? Tee lisätehtävät siitä.
Sä oot tehnyt läksyt hyvä. Saat nukkua hetken aikaa. Siinä. Sulla on vielä läksyjä siinä tekemättä. Teet läksyjä, joo, hyvä. Sitten, iltasatu, vaikka Peniltä, iltasatu. Sen jälkeen, no ja. Hei, kuuleppas, reagoi viimeaikaisen ankara muuran rikkomisesta. No niin, meppäs nyt. Joo, sä voisit korjata tuon. Ja. Nyt nukutaan. Jannika synnyttää, eli voidaan tähän sitten lopetellaan tämä video. Veikatkaa nopeasti, tuleeko tyttö vai poika. Tyttö vai poika, kommentoikaa alas. Vielä kerkeette. Ja tää nyste lopetellaan tähän sitten, kun keksi tän nimi eka tuolle. Hikkä poika, elikkä se oli Joonas Pikkarainen, oli isä. Pikkarainen, Joonas nimi, ja se on poika, tuo niin, Janos. Noin, Janos Pikkarainen. No niin, sitten nimetään. No niin, elikkä peukuttakaa mitä pidätte tästä videosta ja kommentoikaa myös, jos tykkäätte mun videoista ja ette ole tilanneet, niin tilatkaa kanava ja painakaa sitä kelloa sieltä ylänurkasta, jolloin YouTuben pitäisi ilmoittaa teille aina kun tulee jotain videota julki mun kanavalla. Ja joo. Mä oon tuonne tekemään tätä projektia. Huolellinen työskentely. Ja, joo. Joo. Tässä videoiden välissä muutan tuonne tämän Penin pois kotoa muualle ja voisi tehdä lisätehtäviä. Ja. Nuo on tehtynä. Voisit sitten tehdä tuota projektia tuosta seuraavana. Huolellinen työskentely. Ja sitten, joo. Tää on täytten läksyjä vielä. Voit tehdä ne läksyt siitä seuraavana. Ja tämä video on tässä. Joten se on seuraavan videoon. Moikka moi!